kaikista kauneimman kankaan. Puhuiksi ommella saa, oi moni pujoita lankaa. Oi von, ei sinä unessa seulon, aarteita hiekasta maan. Päivisin pukuja neulon, toisten vaan. Jos toiveni tuu, tätä vois kakkoisin vaan. Peruutetun, kellot kun sois suuntaan. Kätkössä ullat ohuoneen, morsius puku jo on. Uneni tiedän sen luoneen, toivon. Päiväni liittyvät lankaan, puhuja ommelle sain. Katselen toivuihin kankaan, toisten vain. La la la. Morsius puku jo on, unteni piirasi luoneen. Toivon, päiväni liittyvät lankaan, pukuja ommelle sain. Katselen poimuihin kankaan, toisten vaan. No en mä varman päälle tiedä, mutta pikkusen mä oon niinku mielestäni kosastu. Kato, mitä mieltä sä oot tästä näin. Muistaaksä, kun mä lähetin se oli jotain terveisiä tolle, esimerkiksi just tolle Pertti Viinaselle, että mihin liittoon tämmönen tyttö voisi kuulua niinku yötyöhommissa. Kato, sain kirjeen, mikä lukee alla, mikä lukee siinä. Kuka allekirjoittanut? Pertti Viinanen. Katos. Hei Vampera, kuule, kuuntele nyt, onks tää susta kosinta? Tyyne, pimpelipom. Hauskaa. Sylillinen kiitoksia niistä kauniista sanoista, jotka osoitit mulle ohjelmassasi 5.3.1990. Kyllä tulivat muut työmarkkinajohtajat kateellisiksi. Moni pamppu liikuttunut. Kyselit, mihin järjestöön oikein voisit liittyä. Minun vastaukseni on, että tietenkin SAK:hon, kuten muutkin ammattitaitoiset ihmiset. Hienosti sanottu, Pertti. Kuten muutkin ammattitaitoiset ihmiset ovat jo tehneet. Kun pidät kiirettä, voit olla SAK 500 000 naisia. Oho, aika raju poika taitaa olla 500 000. Häntä. Niin häntä, ehkä siis sinua odotamme joukkoomme tänä vuonna. Kaipaavin terveisin, Pertti Viinanen. Kaipaavin terveisin, eikö ole pikkusen niinku kosinta? Sitten se on JK-piste. Mitä on JK-piste? Jälkikirjoitus. Sinulle sopiva SAK-lainen ammattiliitto on teknisten ja erikoisammattien liitto, eli tuttavallisesti tekeri. Hertti Leidi, tuleeks musta teekkari? Kauhe. Siihen kuuluvat muun muassa taidemallit. Pertti, sanon sulle suoraan, että jos tää on kosinta, minä oon vapaa tyttö. Toivon, että sinäkin oot vapaa poika. Olli, katsotaan vähän. Ota sieltä lauhukset kiinni, katsotaan vähän. Pidä ihan suorana, kuule. Noi, mennään täällä. Miten se menee se? Ta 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 ta